Sora julkaistiin tänään Suomessa ja nämä vinkit säästää sut turhilta kokeiluilta. Eli jos sulla on ChatGPT Plus, Tiimi tai Pro-tilaus, niin nyt sulla on pääsy tähän huikeaan tekoäly-videotyökaluun ja näin sä saat sitä oikeasti kaiken irti. Ensimmäinen kultainen vinkki. Käytä videokuvauksen termejä, kun sä promptaat. Eli älä sano vaan, että video of a woman on a field, vaan käytä termejä kuten drone shot, timelapse, golden hour tai vaikka wide shot. Toinen vinkki. Pidä kameraliikkeet yksinkertaisina. Parhaat tulokset nimittäin tulee pienillä, harkituilla, hitailla liikkeillä. Nimittäin jos sä pyydät monimutkaisia 360 asteen kääntöjä tai hyppyleikkauksia, niin lopputulos on useimmiten hullunkurisen sekava niin kuin tuossa alla. Ja kolmanneksi, jos sä generoit videon, joka on melkein täydellinen, mutta siinä on vaan joku pieni ongelma, niin Recut-ominaisuus on sun pelastus. Nimittäin se mahdollistaa videon parhaan osan leikkaamisen ja siitä eteenpäin jatkamisen ilman, että joudut aloittaa ihan alusta. Ja sit se vielä todellinen pro-vinkki. Nimittäin ennen kuin sä edes avaat Soran, niin generoi Midjourneyllä tai vastaavalla työkalulla referenssikuva ja lataa se Soraan kuvaan sopivan promptin kerran. Näin sä tiedät etukäteen, että visuaalinen ilme toimii, etkä tuhlaa sun krediittejä turhaan. Nimittäin sulla on vaan 50 krediittiä kuussa, joten jokainen yritys kannattaa käyttää harkiten. Jos sä haluat nähdä lisää Sora-vinkkejä, niin jätä kommenttia alle.